HCTPS valmennuksesta Riku-Petteri Lehtonen. SK Pietari oli juuri päättyneessä ottelussa vieraana. Oliko näin, että tasoero oli niin kova kuin mitä numerot antavat ymmärtää? No turha sitä on kiistää, että kyllä sitä tasoero oli aika rutkasti ja se kyllä tiedettiinkin, mutta ettei ihan siihen pystytty, mitä ajateltiin, että vähän repsasti turha isoiksi lukemat silti. Näkyy kyllä, että kaverit on ollut vähän kauemmin jäällä kuin me, että siellä ei kiekko paljon pomppinut, meillä vähän pomppisi. Ei olla ihan niin valmiita kuin he ovat tällä hetkellä. No, toiko tämä peli mukanaan kuitenkin jotakin positiivista? No joo, kyllä me siinä ajoittain päästiin peliin mukaan ja pystyttiin hiukan viemäänkin. Ja tokadas varsinkin eka kymppi, niin ihan ansaittiin ylivoimat siinä, että he joutuisi rikkomaan. Että sekin on tietty jo jotain. No minkälainen on ollut sun kotiinpaluu, voidaan sanoa näillä lainausmerkeissä? Ja miksei ihan muutenkin tänne kotiturkuun ja totta kai HK Areenalle? No hienohan tänne on palata, että ei siitä pääse mihinkään. Ja hieno tulla takaisin kotiin kahden Lahden vuoden jälkeen. Perhe on ollut koko aika täällä ja nyt tuli vielä perheenlisäys, niin on ihan mukava. Todella mukava olla välillä kotonakin. Niin on nyt ollut perheenlisäyksestä vielä näin jälkikäteen. Minkälainen Riku-Petteri tuli takaisin Turkuun? Oletko muuttunut jollain tavalla? Kasvanut kenties? No joo, kilo on ehkä tullut pari lisää, mutta on toki kokemusta tullut rutkasti lisää ja jonkunnäköistä rauhallisuuttakin ehkä tuohon noin omaan toimintaan ja tietää, mitkä omat rajat on ja mitä pitää kehittää ja niin poispäin. No päävalmentaja Suikkasen kanssa sulla on pitkät perinteet, voidaan sanoa. Teillä on toi työjako varmasti hioutunut aika lailla yksin. No joo, kyllä meillä on ihan selvät sävelet, miten tässä homma toimii ja mitä kukin tekee ja niin poispäin. Että kyllä tässä yhdessä paiskitaan aika rajusti hommia, ettei lasketa tunteen. No seuraavan otteluun ei ole kovin paljon aikaa. Ensi tiistaina European Trophy startissa Brynäs IF tulee vieraaksi. Minkälainen TPS nähdään tuossa ottelussa? No toivottavasti tietty paljon valmiimpi kuin tänään, mutta kyllä me ollaan vähän toista viikkoa vasta jäällä ja pitsiturnaus oli viime viikolla. Tämä peli rikkosi vähän tätä viikkoa, että vähän kaivataan harjoitustakin ja sitä ei paljon nyt tällä hetkellä suoda, mutta eiköhän me ennen sarjan alkuun keretä sitäkin tekemään ja harjoitellaan näissä peleissä sitten.